Siinä meidän pikkuset nyt on. Tuossa on oikealla on vissiin se Iltanen. Sitten onko edessä Noora ja takana on Siri. Nämä on nyt pikkusen pikkusia poikasia. Noin herttäisiä siinä on. Toi on. Joo, se on tässä edessä on Siri, kun se näyttäisi vissiin pienemmältä, vai onko se? Ei, kun sillä on iso. Toi on, tuossa on, vasemmalla on Siri. Se on vissiin 2 päivää vanha. Ja tää on, tää harmaa on Noora, ja toi, sillä on isommat jo siivet, ja Iltanen on noin kauniin näköinen. Tämmösiä heinäkuun poikasia, helteellä syntyneitä poikasia meillä on nyt. Oi, että on niin mustat pyöreät silmät. Kyllä se varmaan harakkakin mielellään pistelisi ne naamaansa. Ja no oikein tulen tommosista on paljon syömistä, mutta voi että ne on piipertä. Ja nää ei ole vielä Iltana ja Noorana oikein puolimmaiset, ne ei ole vielä uskaltautunut pihalle, mutta ei ole monta päivää, niin ne alkaa vieraille tuossa häkissä ja menevät kenties tuonnekin ja nurmikolle sitten. Siinä vipatus käy ja noin kauniisti siellä alkaa sulat tulemaan heti. No muutaman päivän jälkeen niin rupeaa sulat tulemaan. Tuolla on tuolla Sirillä, niin ne on vaan tommoset untuva jutut vielä, mutta siinä ei ole monta päivää, niin se rupeaa heti tulemaan. Voi että tällä on tällä Iltasella, niin sille on tulossa kauniit siivet, noin. No, nosta vähän siipeä, noin. Katukku siihen. Meillä on yksi tommonen ruskea, niin se on vähän kottaraisen näköinen, sanotaankin kottaraiseksi. Tästä saattaa tulla toinen kottarainen tästä Iltasesta, keskimmäisestä. Semmoisia tipauksia, noin. Noin rauhallisesti ottaa. Missähän se killikissa on? Mitähän se sanoo niistä? Että semmoinen halipat sujaa tällä kertaa.